Moi kaikille, tervetuloa Wubu TVn pariin. Arvaatteko mistä pelistä on kyse? Kyllä, tää on Among Us. Ja katsotaas nyt mikä on hyvä mappi. Otetaaks vaikka toi tosta ja ei kolme impostoria, otetaan kaksi. Kaksi on aika semmonen niinku järkevä. Se ei loppu ihan heti, mut kestää kuitenkin ja siinä on jännitystä ja saatat olla jopa impostorikin jonain päivänä. Okei, nyt lähti käyntiin. Crewmate, kaksi impostoria on mukana. Ja se en oo minä, joten mä lähden tekemään heti täskejä. Ripeesti täällä on näiden meteoriittien räjäyttämistä vuorossa. Nyt pitää pitää silmänä, mitä tää Inara tekee. Punainen meni ohi. Musta kattoo tossa. Task completed. Noni, nyt mennään eteenpäin heti. Katsotaan, missä on tehtäviä. Mä oon kaukana tehtävistä. Kommunikations puolella olisi tehtävä. Tässä mennäänpä tekemään tää näin. Okei, nyt tuo punainen tuli taas tohon. Siellä on vihreäkin. Mua epäilyttää, onko tuo punainen tekijä nytten. Se pyörii tuolla kuin vimmattu. Okei, yksi lähti pelistä. No niin, seuraava. Okei, electronical. Oi, täällä on liila. Täällä on liila saatu kiinni. Katsotaas nyt. Okei. Mitä tää nyt meinaa? I'm blue. Okei. Orange. Brown. Fake task. Okei. Tai mä luulen ainakin, että toi tarkoitti brown. Onks toi nyt oranssia ja ruskeeta? Okei. Mulla ei ole nyt mitään tietoa, kuka se nyt voi olla, jotenka mä luotan nyt ehkä näiden sanaan. Mitä? Red? Ai, punainenkin. Okei, no tämähän menee. Nyt siellä oli se punainen, mitä mä itse mietin, mutta mä paan ton ruskeen nyt sitten. Luotetaan siihen. Oi, se sai paljon ääniä. Oo. Olikohan? Siellä se lentää. Oh, was not an impostor. Okei. Nyt meni ihan puihin. Homma siis jatkuu. Kaksi impostoria on pelissä. Ne sai hyvin hoidettu ton homman. Elikkä nyt pitää pitää silmät selässäkin tässä hommassa. Mä menen tekemään ainakin näitä johtohommia tänne näin. Nyt tuli vihreä. Tuohon noin, mut häippäs. Ei kun nyt se tuli. Niin se, okei. Mitä se tekee? Oranssikin tuli tohon. Epäilyttävää. Olikohan ne mun jäljillä? Tässä on kyllä kaikki epäiltyjä, mutta mä teen vaan kuuliaisesti näitä täskejä. Siinä meni punainen. Miksi mua epäilyttää toi punainen? Täällä on pinkki. Tää vaan kattoo näitä valvontakameroita. Okei, se ei tee mitään. On täysin liikkumaton. Sitäkin on syytä epäillä. Mennään tänne näin. Tää tuntuu turvalliselta paikalta, mutta ei välttämättä oo. Noin, siinä menee nyt musta ja punainen. Hei, nyt on vihreä napattu. Vihreä ei ollut siis ainakaan. Tai siis tumman vihreä. Please no. Missä? Punainen. No niin, nyt siellä epäillään punasta. Sitä, mitä mä oon epäillyt koko ajan. Nyt punainen lähtikin pelistä. Voi ei. Ja sieltä lähti joku toinenkin, kuka oli impostor-niminen. Blue sky, my friend tell me. Okei. Eli siis vaalean sininen vai? Okei. Katsotaan. Mä en tiedä, äänestänkö nyt mitään. Punainen. Okei. Mitä mä nyt uskoisin? Vai pitäisikö mun skippaa tää homma nyt kokonaan? Joo. Joo, mä äänestän tota vihreätä. Tai en. Mä otan skip vote, koska mä en tiedä yhtään. En mä viitti äänestää. Vaalean sininen. Saiko se eniten nytte? Joo, kyllä. Se oli impostor. Okei. Nyt ei jäänyt ketään. Victory! Noni. Yes. Menemme seuraavaan peliin. Katsotaan, kuin käy. Voiko mä olisin impostor? Mä haluaisin olla nyt se. Mä oon se! Yes! Ja myöskin musta on impostor. Pitää pitää mielessä, koska
toi helposti unohtuu, että kuka on sun parina tossa noin, jos tän ottaa tän kahden tai kolmen. Eli mä en käytä noita venttiilejä nytkään. Mä yritän vältellä niitä, ne on vaarallisia. Mitä siellä oli, dead body? En ehtinyt tehdä edes mitään vielä, katsotaan. Black! Eikä, jäiks musta heti kiinni? In a Barbie world. Mitä ihmettä? I'm a Barbie where? Mitä? Okei, siellä on Barbit liikenteessä. Storagessa siellä nähtiin sen tappavan. Okei. Ja tää yksi haluaa olla ilmeisesti Barbie girl. Life in plastic. It's fantastic. Okei. Nyt pitäisi tehdä jonkunlainen päätös, mitä tässä äänestäisi. Mä en viitti äänestää tuota mustaa, koska se on mun pari. Mä skippaan tän. Joku kirjoitti muuten mulle kommenttiboksiin, että ei kannata äänestää tuota impostor-paria. Ja näinhän se tosiaan on, että ei sitä kannattaisi äänestää, vaikka on kyllä tehnyt itsekin sitä. Mutta nyt en tee. Katsotaan. Ruskelens. Se ei ollut impostor. Me saadaan jatkaa meidän riehuntaa siis täällä mapissa. Mahtavaa. Musta ja valkoinen lähtee liikkeelle siis. Okei, katsotaas nyt sitten. Jotain sabotaasiakin voisi tietysti hommailla, mutta mennään vähän tänne päin. Okei. Liila oli vieressä. Ja sieltä nyt tuli kyllä nyt keskustelu. En tosin tiedä miksi. Never gonna give you all. Mitä ihmettä täällä? Nyt täällä lauletaan. Jaune. Onks jaune niinku keltainen? Jeune. Muistaakseni ranskaksi jeune ehkä. En oo kyllä varma. Se on hän, sanoo vaaleen sininen. Jonkin verran, mitä ymmärrän ranskaa, niin sen tuosta pystyn sanomaan, että keltaista se vissiin tarkoittaa. Okei, ja ilmeisesti äänestää keltaista. Mitähän mä äänestän? Mä skippaan tän. Mä en äänestä keltaista. Katsotaan, mitä tässä tulee tapahtuu. Mitä tässä kävi? Saiko keltainen vai menikö tää tasan? Tää varmaan skipattiin. Joo, skipattiin. Kyllä, kyllä. Kaksi impostoria on edelleen, jotenka edelleen meidän hommat jatkuu. Mä oon ollut tosi sukkela tässä ja aktiivinen. Mä en oo saanut vielä mitään aikaiseksi. Ehkä mun pitäisi alkaa nyt toimintaa tässä näin pikkuhiljaa. Mä oon ajatellut, että mä etenen rauhallisesti. Siinä meni musta. Se lähti tohon suuntaan. Bye bye. Mä menen tähän suuntaan. Täällä ei tietysti oo ketään. Vois katsoa karttaa, mutta en tietenkään katso. Okei, täällä ei ollut ketään. Kiva. Ilman kos musta meni sinne suuntaan. Mun täytyy ehkä mennä. Okei. Tuolla oli noita tehtäviä. No niin, nyt tulikin sitten keskustelu. Mitä? Nyt lähti tää musta pois pelistä. Eikä. Nyt mä jäin yksin tähän. Ja nyt lähti joku toinenkin. Kuka lähti? Keltainen lähti. Okei. Mitä? Musta on tosissaan vai? Okei. Joo. Mitähän tässä nyt käy? Spooky spooky skeleton. Okei. Kuka se on? Jaa. Mitähän tässä nyt äänestellään? Mä varmaan skippaan tämänkin tosta. Tää on tämmönen skippauskierros. Noni. Jännityksessä on hyvä elää. Katotaan. Mitä? Liila? Liila sai monta ääntä. Se on äänestetty nyt ulos tästä. Wow, okei. Sitä luultiin, että se on ilmeisesti impostori. Mut ei ollut. Noni, sehän tietää hyvää mun kannalta. Nyt mä pääsen vihdoinkin toteuttaa mun toiveen, eli nappaamaan jonkun. Tai se mikä toive on, mutta se olisi varmaan tarkoituksenmukaista tässä pelissä. Katsotaas nyt, missä olisi joku. Mä en löydä täältä yhtään ketään. Miten se on mahdollista? Täällä on pimeetä ja synkkää ja yksinäistä täällä avaruudessa. Okei, täällä on niinku tehtävä, jota mä oon nyt niinku tekevinäni. Onks täällä joku? No, kukaan ei ohjaa tätä alusta. Tää on automaattinen. Okei. Miss kaikki on? Kai täällä jossain on joku.
pitäisiköhän mun tehdä jonkinlaista sabotaasia tänne näin, että saisi vähän actionia tähän hommaan tosta. Noin. Missä täällä on? Pitäisikö mun katsoa valvontakameraa? Katsotaanpa tätä näin. Näekö mä täällä jonkun liikehdinnän? No onpas hiljasta. Ei tuo enää yhtään mitään. Ai tässä on! Noni, se oli siinä. Nyt nopee. Eikä, vaalean sininen oli tossa. Ei, harmillista, että mä en vois sitä nappaa heti perään. Se olisi ollut niin houkuttelevaa. Nyt on pakko mennä pian. Nyt mä varmaan jään kyykiinni, se meni varmaan sinne. Aha, nyt tää oli täällä. Mä tulin jo takaisin. Oh no. Missä se on se yksi? Yksi on vielä tuolla noin. Mikä väri se oli? Mä en ole ihan varma. Oliko se oranssi? Kohta varmaan tulee report. No niin nyt. Jännäks menee. Oranssi se oli se toinen väri, joo. Ai ai ai. Miten tulee käymään? White! Ei! En ollut minä. No I'm not. I promise. Mua varmaan uskottiin tosi hyvin. Eikä. Mutta äänestettiin pois. Se oli siinä se mun yritys voittaa tää peli, siellä mä lennän. Ai voi, en päässy vetää läpi tätä hommaa. Defeat tuli. Sellainen Among Us oli tällä erää, toivottavasti sä viihdyit tässä mukana. Me nähdään taas seuraavilla videoilla, tuu silloin ihmeessä mukaan. Kiitos kun katsoit, moikka!